Haluaisin tässä yhteydessä vähän esitellä bändiä, koska tässä on hiukan muuttunut tätä kokoonpano. Täällä teistä oikealla kitaraa soittaa Jan Stolpe. Annetaan hänelle kovat aplodit. Ja rumpuja takoo Eero Valkonen. Valkonen neekeri rumpali. Ja täällä teistä vasemmalla tämä itämaisen näköinen kundi, hän on Mike Varness, mies Alaskasta. Ja tämä pitkä tumma mies täällä keskellä on Helge Koskela, basso-kitaristi.